Madei ja Gridlock. Mä tuun Radio Helsingille tekee Evilistä, joka on vuoroviikkoin joka torstai 79 ohjelmaa. Mä tuun soittaa mun ohjelmassa aika paljon elektronista musaa, laidasta laitaa. Kaikki genret saa mainita tai keksiä. Mä tuun myös tekee yhdellä jalalla seisomisen maailman ennätyksen, joten kannattaa todistaa. Joka torstai 79 minä ja Evilistö vuoroviikkoin.